Istu vaan. Sulla on vaikeuksia ollut kiinni pitää työpaikoista. No. Älä välitä. Tää on helppo työ. Eikä me täällä nyt olla niin tiukkoja. Sä olet talkkari. Mikä voisi olla sen helpompaa? Mä en osaa sanoa. Hyvä. Jes, oikea asenne. Haluatko kysyä minulta jotakin? Ei kai. Se oli siinä. Sä harjat pihaa. Pidät roskisalueet siistinä. Putsat ränniä. Suihkuttelet vettä maahan ja puhaltelet silloin tällöin lehtiä. Luuletko, että tämä onnistuu sinulta? Joo. Jos satut kuulemaan, että tällä pihalla vuosien saatossa olisi sattunut tapahtumaan jotain eriskummallista, niin sun ei kannata niistä asioista välittää. Nyt mun on kyllä pakko... Simu, sun mahdollisuus kysyä meni jo. Eikö mennyt? Hyvä. Ja nyt kaikkein tärkein. Muista, sinulla on avaimet meidän kaikkien ongelmiin. Jokainen talkkari pelastaa itsensä joskus pulasta käyttämällä hoksottimiaan ja avaimiaan. Alueessa on vain ja ainoastaan A-ra. 10 työpaikkaa on mennyt ihan vaan sen takia. Sä et osalla sotkeutumatta johonkin mielikuvitusongelmiin. Mistä sä edes keksit niitä? Tää ei kuulu mulle. No niin, Yrtsi. Miltä meno maistuu? No niin, Yrtsi. Miltä meno nyt maistuu? Joko osata tu